Ja sitten kun mä otan tän taskin, jos se mä nytten kuole jo. Hello! Mä oon Pakpa ja jälleen jatkuista Among Us. Ja moni on toivonut pidempiä jaksoja, joten no, tänään on teidän onnenpäivä. Mä kokosin kaikista hauskoista matseista. Ja no, tuli vähän pidempi video, mut ei haittaa. Toivottavasti tykkäätte, muistakaa painaa motia ja oikein kivoja katseluhetkiä. Mutta joo, niin. Älä Pakpa feikkaa se, en minä feikkaa, minulla on 50-70%, ketä piti pitää silmällä skouppia? Hyvä. Silmällä näitä poikia täällä. No pidäpä meitä silmällä, poikia, mä kuulin jotain ihan. Älkää tappako mua kasassa, mä teen downloadia täällä. Skouppi vetää kylmäksi täällä. Mitä? Mitä? No niin. Kuka tappoi netten? Kuka veti kylmäksi siihen? Siinä oli ainakin... Ketkä siinä nyt oli? Mä näin varpaillani, että siinä oli. Eikö se oli Tinke siinä? Hei, Tinke oli siinä oikein. Mä näin ruumi, joka posahti. Sitten mä näin myös siinä... Mä näin Tinken ja netten ruumiin siinä. Okei, jos Tinke veikkaa mua, niin mä näin Tinken siinä. Okei. Pakka on hoitanut ennenkin näitä valojen aikana. Missä kokki oli? Mutta kun minä en ole nytten impostor. Missä oli ruumi? Missä olit kokki? Kerro mulle. Tässä just Chelseasta menee. Aha, sit se Pakka. Ei se minä ole. Tinke oli siinä ruumiilla, kun ruumis posahti. Joten se on joko Tinke tai joko toinen. Äänestä Tinkeä, se on Tinke. Minä en tappanut. Jos ei Pakka, se on Tinke. Mitä? No jos ei se ole minä, niin se on Tinke. Jos ei se ole Tinke, niin se on Röpö. Robone oli siinä keskellä. Mä olin ovella, vitsi. Niin oli. Mä tiedän, Skoppi oli ovella. Skoppi oli ovella. Ketä Tinke, tai no mä en oikeestaan... Ei, se on Tinke. Tinke oli siinä, kun mä juoksin. Mä oon äänestänyt Tinkeä. Mä laitoin kokki Pakpalle, mutta mä äänestin Tinkeä seuraavaksi ulos, jos se ei ollut Pakpa. Mä en oo varma. Come on! Minä olen syytön! Hei, tää on vissi toka kerta, kun mut on äänestetty ulos. Oho! Voitettiinko oikeesti? Ette voittanut. Oliko tässä? Ei. Ei oo tässä! Ei oo! Ei oo! Ei oo! Ai kokki! Valot, niin mitä? Mä luulen, että se on Tinke, kun se seisoo siinä. Se oli venttiin. Mä näin, että venttiin liikkuu. Mä niistä huutaa, että venttiin. Aivan! Ja sitten Tinke oli siinä, niin mä luulen, että se on Tinke. Eikä nyt ne äänestää Tinken pois. Nyt ne menee painaa nappia, Tinke. Voi räkkä! Hei, hitsi oikeastaan. No sehän on oikeastaan mun vika, koska mä näin Tinke. Minkä rupesin syyttämään sitä ja sen mua. Ui, ui, ui. No niin. No niin, nyt Röpö pois. Oh, nytkö sieltä lähtee Röpöön? Hyvä yrkkä. Eikä se olla enemmän pelitunteja tässä kuin meillä varmaan yhdessä. Oh no. No en nyt tiiä. Mä äänestän Röpöön. Voi ei. Mä äänestin kanssa Röpöön. Ei. Mäkin äänestin itseäkin. Fiksuu pelaamista. Tää on kyllä hyvää pelaamista kokilta nähtävästi. Peli ei oo ohi. Peli ei oo ohi. Voi ei. Älä nyt. No no. Se oli hyvä Tinke, kun mä luulin, että se on sinä, kun sä seisoit siinä ruumiilla. Se on kokki, se on kokki. Kokki. Siis joo, se on kokki. Jos kokki, ei kun hetkinen. Se on kokki, se on kokki muuten legit. Ei ne voi enää voittaa. Mä meetät oikealta. Ei ne voi enää voittaa. Kokki saa kyllä hyvä video tästä. Totta. Ihan oikeesti. Vitsi kun mä en ehtinyt huutaa, mä näin että ventti liikkui silloin. Mä en ehtinyt huutaa sit kokki tappaa. Ja sit me syytellään toisiamme, kun me seistään siinä ruumiilla. Jep. Miksei ne teet mitä? Mitä? Niin no tän takia ne ei tee tätä. Kokeilin omalla seuraavaksi. Oi oi, nää menee kauhean nopeaa nää asteroidit. Aa, mun asteroidi karkaa. Miten Röpön ääni kuuluu noin hyvin seinällä? Mä en edes kuule Röpöä. Noin. Tui kamala. Hei tota Röpö, missä sä olit vetää noit? Roskia. Niin, mä kuulin sun äänen siis koko ajan. Niin no... Ylhäällä, kafeteria ylhäällä oli vetää roskia. Siinähän on roskat. Joo, no netten ruumis on siinä just. Okei. Okay. Mä ei ollut silloin siinä kyllä. Mut missä Röpö nyt on? Siis mä vedin ne roskat ja sit mä juoksin suoraan vetää kartsvaippia. Mä oon nyt siinä kartsvaipilla. No mä epäilen Röpöä Se on just
tämä tarina menee taas siihen, että Freppe on taas ollut siinä. Tai si- niin, en tiedä. Ja mä olin lähes alaspäin adminia kohti. Okei. Okay. Kehutaan, että siinä on ruumis. Hmm. Mut näittekö te tota toisianne? Joo, kyllä mä näin Jantson. Mä en... Hei, ihmiset! Sori. Ai, siinä oli... Mä en ollut nyt varma, tässä oli niin monta asiaa. Tämä oli sekaava. Me hävittiin tää. Me kuolla. Rämpäkkää hei tuota report-nappia. Niin, ennen kuin me kuolla. Ennemmin kannattaa rämppästä emergency-nappia. Voisi peikata. Tuleeko joku reaktorille valmiin? Oikein valmiiksi, että just kun tulee nappi, niin joku painaa tota. No niin, peti. Mitä? Mä olin myös aivan väärää suuntaa. Eli... No, kai mä luotan, että sä teet sen. Yksi on tehnyt sen. Ylös, mennään ylös, ylös. Joku menee ylös. Eli siis kukaan ei mennyt ylös. Miksei kukaan tapa? Voi ei! Siis me kuollaan... Okei. Mä kerkäsin, mä ois päivänä sun reporttia. Oliko se Roponen? Mä en kerrinyt nähä. Mä näin vaan, kun siis Jantso kuoli. Skouppi ainakin. Onko se Skouppi ja niin? Roponen? Mä just tulin tyyli siihen. Tuli minä ja Pappa mukaan tultiin vipoina. Me tultiin vipoina Tinken kanssa siihen. Mä näin, että kokkikin tuli, se oli paljon enemmän mua. Skouppi ja Repä. Okei. Okay. Mä äänestin Skouppia. Eli se ois ollut... Toi on kyllä epäilyttävä niin. Ollut Tinkeä. Mä äänestän kyllä kokkia, koska... Millä perusteella? Mitä hyvästi Skouppi. Ei nyt ongelma siinä on se, että... Miten te voitte tehdä tän mulle? Mitenkäs me nytten sitten? Tästä tuleekin paha. Tehdäänkö me taskeen vai äänestää saman tien? Tota. Haloo. Nappii. No, ehkä mä rämppään sitten reporttia. Toivon, että mä en ole kenenkään haju etäisyydellä tässä sitten niin kuin sille. Kuka on meitä on pelaajia tässä mukana vielä? Neljä. Että jos on yksi impo, niin yksi kuolema sitten tota... Käydäänkö vaan äänestää röpäpihalle? Vois. Aha, minkä takia? Mitä? Tavallaan me ei menetetä sille. No, no jos sä haluat. No. Meidän täytyy odottaa, että joku kuolee. Voi kamala. No sit me pitää mennä kauhees kasas. Voi olla myös Pappa, joka ei... No mä etän teet kahdestaan hyvästi. Eli kaikki menee toisen suuntaan, mä menen kommoneille. Mä menen seuraan Röpöstä sitten, että... Okei, mä menen... Siellä on kokki, siellä on Ropo, okei. Kumpikaan ei kuollu. Ai kaikki on vielä hengissä, selvä. Mä kuulen sun äänen koko ajan. Okei, eli Roposen pitää sitten puhua, mitä ikinä puhukaan niin varovasti. Niin joo, se on luvan ihan... No täällähän on kaverukset. Mä painoin väärää! Tää tehtävä on super ärsyttävä. Tinke, mä oon täällä. Oikein kunnon kommunikassa, Tinke, minä olen täällä. Mä kuulen sut ihan koko ajan. Moi ei. Mä menen Storagen, Shieldsiin ja Admiin. Okei. Nätti. Mä jään näitten kaa tänne pyöriin. Mulla olisi vielä 3 taskia. Oho. Mulla on enää 2. Nois. Mä mentiin, kuuleks sä mut Tinkä, ei mä lähekään. Mä kuulen sut koko ajan. Es mä sain tehty. Mä en vielä sanon tehty, mutta... Okei, eli ehkä mä menen sitten okei, aiotko sä painaa nappia? Okei, painoit nappia. Väliaikanappi. Onko no, vielä, hyvä. Kuinka, hyvä miten? Roponen. Okei, Roponen paljastui. Mä jätin Tinken ja Pakpan äsken kahdestaan. Mutta kun mä oon kokin vieressä napilla, Roponen, sinä jäit Tinken kanssa. Joo, ja mä oon kanssa. Itse tällä hetkellä. Te lähditte Tinken kanssa ylös ja ei, mä lähdin sinne alas. Ei, sinä jäit Tinken kanssa ja Tinke kuoli. Mä olin just silleen kokille kysymässä, että aiotko sä painaa nappia. Kokki kertoi mulle infot, mihin se lähti. Sen jälkeen Pakpa ja Tinke lähti sit sinne ylös. Mä jäin hetkeksi siihen... En mä näy Tinke enää, kun mä jätin sen sun reaktorille kanssa. Ja sitten... Niin. Se on Roponen. Roponen yrittää pelastaa itsensä keksimällä tarinoita. Te teette tästä mulle tosi helppo. Ei vaan siis lähtökohtaisesti se on Röpönen, mutta... Niin. Siis sä hävit tän pelin, kun palta voi. Ei, sinä voitat tämän pelin. Oot sä joku nolla IQ-pelaaja? Mulle ei ole tästä mitään infoa. Mä en tiedä, että Pakpa on mun vieressä. Mutta siis sen ekan perusteella, kun Roskilla kuoli joku. Niin. Mä pelaan joku nolla IQ-pelaaja. Vau.
Vau, hyvä. Onneksi olkoon Pakpa voitosta. Yeah. No, Pakpa ansaittee voiton, jos ei se ole voittanut pitkään aikaa. Vau, mä menen hyppää ikkunasta. En mä suosittele hyppää ikkunasta, koska kiitos minun. Iso porukka voitti. Nice! Jee! Niin muuten... Nyt te onko sä siellä rakkana käytävällä? Niin, vai missä? Sulla kai vielä sun mikki. Miksi kuulen netten koko ajan? Koppi, kuuleeko sä netten koko ajan? Mä kuulen netten ja Roposen, mennä hetki. Okei. Okay. Mä kuulen koko ajan netten. Mä kuulen Roposen koko ajan. Joo, mä kuulen netten koko ajan. Ai, netti koko ajan. Netti kuoli! Mä kuulin netten mikin koko ajan, ja sitten yhtäkkiä se kuoli. Siis kenen... Mitä? Mä kuulin röpön äänen koko ajan ja netten äänen koko ajan. Mä kuulin vaan netten. Kulki vierekkäin. Mäkin kuulin. Ei mä kuule edelleen netten. Joo, sori, okei, mä en puhu mitään. Mä voin starttaa kryyliin. Älä vielä, jos se kesken pelin, niin se... Onko näin? Aha, no emme sitten, aha. Ei voi kesken pelin. Taas! Miksi se lukee Timbosta? Netti nauraa mulla korviin. Siis mäkin kuulen netten. Mä kuulen kaikki ihan normaalisti. Mäkin kuulen netten. Mut siis... Nyt ei halunnut mennä tuon puoleisiin. No mut miksi tää oli mulle ääni? Haluaisitko nyt sille kuka impostaa? Häh? Mä veikkaan, että kuolleitten kannattaa olla hiljaa sit tässä kohdassa. Mitä ihmettä? Ilmeisesti. Meni ihan ohi, mikä juttu? Meni ihan ohi. Okei, mä en kuule Roposta. Kuolleet, puhukaa, onko se koko? Kuolleet, puhukaa, huuhuu. Roposta nyt ihan täytyy. Okei. Mitä vitsiä, Roponen, oikeesti nyt tää nyt menee hermoihin, jos mua aletaan syyttää ilman Roponen mitään. Roponen sanoi, että sä olet sinä. Se sano Jantso eka ja sit ei kun siis kuka on sanonut mitään? Ei kukaan mitään. Siis on paha, kun mä en kuule keskusteluja ollenkaan. Täällä on kauheaa frameemista. Mua häirittää, kun mä kuulen netten äänen. Siis mikä täällä on päällä? Miksi tänne tulee ihmisiä? Oksygeeni on päällä ja mä näen ihmisiä täällä. Mitä? Ei. Siis mitä ihmisiä? Juokse! Nyt pitää olla ventiileä, mitä me tehdään? Oh no! Okei. Kaikki menee kasassa. Siis mikä Ernu Erakko mä oon? Mitä? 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 Kuka? Häh? Skouppi veti ventit. Missä? Mä tein roskiin, mä näin, että joku meni venttiin, mutta mä en niinku nähnyt ketään. Tinketikin asteroidi, mä olin just menossa alaspäin, mä näin just ehkä kaksi viimeistä frameista. Millä perusteella? Oletko varmaan painanut väärää? Eikä painoiko sä sitä? Eikä. Siis mä oon niinku punainen kuin tomaatti. Onko nimikin punainen? No mut siis en mä tiedä, kuka se seuraava on, niin se on kokki, että äänestäkään vaan se. Oikein tällaista peliä. Se on kokki tai tinke. Kokki tai tinke, no niin se on se. Mä sanoin, mä taidan mennä erakoitumaan kaikista. Oh my god, oikeesti. Mä oon niin punainen kuin tomaatti. Sen kerran, kun Skouppi on impostor. Sit se ryssii se. Eka vent, hienosti meni. Eka venttiä sinne meni se. Eli oliko me... Kuka puuttuu? Ei, veikkauksia pystyy. Monella menee card swipe. Ekalla. No ei varmasti. Mä sain se ekalla. Monella yksi. Okei. Kaksi. Ja valot. Yksi! Meni ekalla. Okei, meni ekalla. Oho. Nyt jos valot sama ja jos siellä on ruumi, siinä ollaan oltu yhdessä. Joo. Eli täällä ei ole... Okei, täällä on mun taskit. Täällä ei ole ketään muuta paitsi mun taskini. Mä en haluaisi uskoa, että se olisi taas joku Roponen. Koska jos sulta... Kokki, kato kun mä veen ventistä. Eikö ole hieno temppu? Näytä. Eikö ole hieno temppu? No minä en näe enää mitään. Nyt mä näen. Hello. Mä ventin päällä. Saa tulla tappamaan. Et kuitenkaan osaa. Sitten kuitenkin sieltä hyppäisi joku silleen plats. Okei. Nyt mä painan nappia. Ja simsala. Pim! Ei tapahtunut mitään. Voitteko te näyttää mallia? Joo. En mä osaa. Mä en pääse tänne. Ei toimi.
Jonkun ääniä kuuluu seinän takaa. Mä menin tekemään navigationiin taas. Joo, mun pitää mennä tekemään. Se on Roponen! Se on Roponen! Se hyppäs. Mä olin just menossa sieltä medbaystä pois, kun me Tinken kanssa leikittiin siinä jotain venttileikkiä. Sitten Roponen tuli Jansson kanssa. Me kuultiin Jansson kanssa seinän toiselta puolelta ja me nähtiin, kun ventti pomppasi. Joo, ja sitten saman tien lentää veri toiselle puolelle. Niin. Ja meidän kuultiin, että Tinken ja... Eikö Tinken ja Pakpa just puhunut siellä? Joo. Sitten oli hyvä, kun mä just tossa aiemmin olin silleen, että se ei voi olla Roponen, mä en halua uskoa, että se on edes siellä päin tällä hetkellä. No hetku, sä hyppäsit venttiiliin. No kun mä oon tällä hetkellä siis tossa communicationin kohdalla. No nyt Pakpa varmaan näki, se jutteli Tinken kanssa, ne ois tappanut jo aikaisemmin ne. Mä olin just tuossa sanonut vielä Tinkelle viimeiset niinku siis... sanat, mut sitten Roponen hyppää ja tappaa ja hyppää takaisin. Näittekö te niinku sieltä, olitteko te kamerahuoneessa siis siinä Nedde ja Jantso? Siis me oltiin siinä seinän toisella puolella ja kuunneltiin, kun ne puhuu. Okei. No mut näittekö te ventin käyvä? Näitte, joo. Ventti kävi ja sitten ehkä sekunti sen jälkeen veri lentää. Sitten vaan on hirveä huutonauru kuuluu. Joo, koska me oltiin, minä Pakpa Tinke oltiin medbeissä. Ja ei Pakpa mennyt Ventti. Olit sä kokki siellä? Oli, mutta mä lähdin ekana. Pakpa se lähti ja sitten mä olin lähtemässä perään, mutta sitten kun mä käyn nyt takaisin, niin sitten sä hyppäät sieltä silleen kukkuu. Kerpasteet! Kamala. Mutta siksi mä en, siis tää voisi olla 100 IQ, että Pakpa menee ite venttiin ja tappaa niin. Tinken, mutta... No mä epäile itse semmoista, mutta tota... Ettei tää nyt mitään hävikkää tässä, peli jatkuu. Tai jatkuuko sittenkään? Jatkuu vai sitten? No, onko 4 kertaa putkeen impostor vai? Tää aika mones kerta putkeen Roposelle impostorina. Siis oi hauska. Oi, toi siis oli hyvä. Se on tapahtunut 3 kertaa aikana, mutta nyt se ei tapahtunut. Molemmat siis... impot jäi ventistä kiinni. Tiiin. Kiitos Ropo, että teit sen. Kiitos, se lähti niin hauskalle. Niin. Ropo teki sen niinku, auttais perähän, kun mä tein niin leikki. Hei, mä menen venttiin, kattokaa tää. Hei, mä en halua olla kasassa. No niin, nyt menee. N, Y, P, nyt! Ventiin meni. Mä näin. Vilahti, mä näin. Vilahti oikein. Onks Kappi kuollu? Tinkele ääni. Meni venttiin. Mitä miten venttiin? Skoopi on kuollu. Mitä tapahtuu? Tinkele ääni, siinä on samassa kohdassa Skoopikaa, mä näin. Tinkele ääni. Siinä on monta muutakin. Oliko se? Tinkele ääni. Mä näin, se oli Ropo. Mä näin, se oli muuten oikeesti Ropo. Mitä? Aa, eli se on Jantso ja Tinke vai? Mitä? Se olit siinä! No ainakin Jantso ja Tinke oli Scopin kanssa siinä päällä. Mä en ollut samassa kasassa, mä painoin nappia. Kyllä muuten olit, siinä samassa kasassa. Mut toihan oli Ememmersy, Ropo paino pöytää. Siinä oli Jantso ja Tinke Scopin päällä, tai siinä vieressä. Niin oli, Tinke oli Scopin päällä. Siis mä seisoin siinä, mä olin menossa OK2, mä en halunnut mennä yksin, mä seisoin, mä en edes nähnyt, että kuka olisi tappanut ketään. En mäkään, mä painoin nappia. Toi tuli sama aika. Siinä ei ole edes sitä rastia. Siihen ei tullut ruumista. Mut onks tossa rasti tossa, että onks se niinku, onks Scope lentänyt pelistä vai onks se oikeesti niinku... Onkohan se diskonnettanut? Koska ei oikeesti siinä kukaan ole tappanut. Ei siinä ollut, siinä ei tullut edes reporttia tai mitään. Voi niinku just... olla, että se on leftannut. Mitä tässä nyt tapahtuu? Voiko mä noin Tinkelä ääni, oli epäilyttävä. Mä veikkaan, että se ei ole kuollut. Niin, mä kirjoitin tuohon niin, koska jos se ei ole kuollut. Kellekään, mä tiedän kuka se on. Skoopi, mitä? Liivasit sä? En liivannut. Ai se kuoli! Siis se tapettiin. Joo, mut tapettiin. Haluat sä kuulla kuka? Et sä voi kertoa kuulla. Yritti mennä venttiin, mut tappaa se. Siis mitä? Mä tiedän, että kuulet mut, mutta älä vastaa. Haluat sä kuulla kuka se on? Eiks kaikki kuule? Ei kun kukaan, ai mä oon ainut, joka kuulee sut. Kekkä näki siinä ton tapahtuma? Mä näin siinä päällä Tinke ja Jantson. Joo, mäkin näin. Ja Pakko oli vähän etäämmällä. Mä olin etäämmällä, että minä sen voi olla. Mutta siis, röpöpaino nappia. Joo. Eihän se Repo silloin kerkeä ole. Eihän se silloin kerkeä ole. No jos kukaan ei nähnyt koko tappoa, niin voi samaan aikaan painaa nappia ja tappaa. Äänestäkää syyllistä. Mä en tiedä. Se on Tinke. Voi! Äänestäkää syyllistä, niin nyt tyypit äänesti sitten ristiin. Se on Jantso ja Tinke. Mäkin epäilen Jantso ja Tinkeä, koska ne oli siinä, ne oli kuolleet vieressä. Olisi tämä tullut pakki. Miksi ei kukaan tule painamaan?
Se oli pinkejä ja Nordi. Mä sanoin kokki pinkejä. Ai nekö jäi sinne nytte. Ei nyt kun kaikki tuli tänne, niin tulee okei, hello. Siis Jantso, Jantso on. Okei, se on Jantso! No niin. Vittu tapahtuu, tää puki tää peli ihan törkeästi. Ei ette kuunneltu siis, taas mua yhtä. Tää puki niin no, kun äsken ihmiset äänesti molemmat Tinkejä ja Jantsoa, niin siksi me ei saatu ketään ulos. Ei nyt kumpaa me mennään siis ekaan. No Jantso, Jantso. Jantso menee nyt ekaan. Ei, mut mulla siis mun ruudulla ihan oikeesti röpö teleporttas ruumiin päälle. Mit? Siis voitte katsoa videoita. Okei, eli Tinke on toinen. Yrittää pelastella Jantsoa, koska mulla rapo ei teleportannu. Ota tähän väliin toi instant replay. Instant replay! Rapo teleporttas ruumiin päälle. Näytti niin hämmentävälle. Eko Jantso. Ja sitten Tinke. Niin. Mullakin on tossa toi, mulla on toi shadow play. Siis mä oon nyt kamera. Kaksi kuvaa, että mulle hetkinen. Rapo halutaan ulos. Ei, tää on tosi hämmentävä. Mikä tossa on niinku päässä? Niin. Nyt voidaan katsoa tässä, että kuka kuolee seuraavaksi. Niin kuka? Valot lässä. Tulkaa tähän. Joo, meistä kaikki tästä tälleen, kaikki vierekkäin tässä katsotaan. Oi kaikki kasassa silleen, ei minä haluan lähellä. Koko loppupeli tässä. Tinke on mun vasemmalla. Tinke on mun vasemmalla. Tinke on mun oikealla. Mä en saa olla silleen, ettei sit liian lähe. Anna tulla vaan, saa tappaa. Anna luvan. Me ei voida painaa nappia. Lähetään kahdestaan korjaan valoon. Jääkää te kahdestaan tähän mennä. Oh! Oh my god! Netti! Joo, joo, juuri. Tinke. Huudat niin kovaa. Oikeesti, mun näytellä pakpa. Se oli Netti. No kun valitettavasti se eka kuolema, sä olit siinä Jantsonkaan. Ei, mutta tää on oikeesti tosi hämmentävä peli. Ai, siis näkyy mitä mun ruudulla on tapahtunut. Tapahtunut kaikkeen ninjailoja. Ihmiset teleporttaa. Mitä? Pelottavaa. No niin, oi, oi. Peli. Hello. Mitäs mulla on vielä? Hello. Mulla on tuolla ja tuolla. Okei. Okay. Mun silmäkin rupee vuotamaan täällä. Todella ikävästi. Mitä? Mitä sanoit? Älä itke. En. Jos silmät rupee vuotamaan, niin älä itke. Ennen. Se rupesi vain vuotamaan, kun sinne meni ripsi huonosti. Ai. Ai, mulla on tämä. No sit kun mulla on tämä, niin sä meinaisit, että mulla on tosi ylempi kans. Kyllä vai? Mitä? What? Okei, okay, mulla bukaa toi taski. Ei hyvä juttu. Vai bukaa kyllä sen takia, että mitä sä painat? Kuka paino mitä? Tota, hetkinen! Tota. Mitä tapahtui? Mitä? Scopin tappoi eräs impostori. Kuulin Scopin viimeiset sanat. Minna. Okei, okay, eli se oli Ropo. Se oli okay. Sitten Ropo. Joo. Siis taas! Koska mä näin ihan kaksi, eikä just eikä viimeisen freimin, kun joku meni venttiin, sit yhtäkkiä tulee emergency meeting. Niin. Joo, siis mä kuulin Scopin vikat sanat. Sä et kerkee tosta kamerin ja emergency meetingille siinä ajassa, että kun mä olin nähnyt, se meni ehkä joku sekunti. Et sä kerkee siinä ajassa. Se on Ropo. Se on Ropo. Okay. Siis minne mun pitää keretä? Mistä? Siis missä? Onko se muka siis Ropo? Siis eiku siis what? Oli... Se on siis, Ropo. Kerro uudestaan Jantso, mikä juttu oli? Mä nyt legit ihan hämmentynyt ton Jantso juttu. Mun pitäis keretä minne? Tinke paino emergency-nappia. Missä on ruumis? Koska me oltiin Ropon kanssa. Mä en tiedä missä on ruumis. Mut mä vaan kuulin Scopin vikat sanat. Että moi Ropo, saa tappaa tai jotain. Ja sit se oli silleen, että ai, se tappo. Jantso, mikä toi sun äskeinen tarina oli? Kyllä mielenkiintoinen. Mä näin värin hyppäävän venttiin. Ja sä siinä vaiheessa... Jos sä näit värin, niin sehän sitten meinaa jo. Ja jos sä mennyt siitä kafeteriaan, niin ei voi pysty vetämään emergency meetingin siinä ajassa. Siis näitkö sä, että Roponen siis hyppäisi sinne? Siis enää mä oon kafeteriassa. Sä olet siellä ventissä piilossa. Häh? Miksi mä en nyt ymmärrä, mistä sä nyt oot saanut päähän, että mä oon kafeteriassa? Mä sanoin äsken, että mä oon kahvilassa. No, ihan sama. Se on Ropo. No, kai sitten. Jos ei se ole, niin mä oon sitten hyvin pelattu. Jos se on Ropo, niin sitten se on minä. Mä epäilen jotenkin Jantsoa, mutta... Se mä kuulen Ropo. Kuolleita. Jep. Siis ai taas. Mä oon pahoillaan, mut scope boostas just, että se on Ropo. Nonne. Niin te kuulette Scopin puheen. Me kuullaan Scopi valitettavasti. Klips, klaps, klups.
Ja sitten kun mä otan tän taskin, jos mä nyt en kuole jo. Jos Jantso ei sano mitään, niin mä oon mad. Jantso ihan varmana näki sen. Mut mä oon kameroilla, mä näin kun Jantson pakko juoksi lepössiin Nettisen peränsä. Kyllä hyvä! Ja sit mä menin kameroilta pois ja tuli... Hyvä! Se on Nettisen! Voi että toi nappi feidas muu. No nyt hinkä come on! Me siinä Nettitarinassa heitä se ulos. Ja sä mokailit kameroilla. Typerä nappi, kun siihen tuli joku aika, kun mä avasin sen. Jokin ei tässä. No ei, mut ne, jotka on ollut kameroitten alla, on nähnyt, että siinä on punainen valo. Minä oon ollut kameralla. Mä olin empty, suten, mä oon tehnyt. Sitten mä juoksin kahvilaan, kattoo. Come on! Siellä on pakkaruumis heti siinä niinku alhaalla. Come on! Mä veikkaan, että Nette ei ehkä self-reportaisi. Missä Jantso? Ei, Tinke! Mä olin tekemään Nettes kahviin, mä tulin just äsken kafeteriaan, Nettekin tuli sinne. Siis Jantson olisi kaikille järjää pitänyt nähdä, kun mä kuolin. Neljällä me ei äänestetä. Neljällä ei äänestetä. Että juokset toisena kohti. Näetkö sä skuppi, kun toi... Näetkö sä, kun... Vasemmalta tää ruumis on niinku... Ei se oo se. Näetkö sä, kun Tinke tappoi? Mä näin, kun Netti just... Mä kuulen sut, ei se oo se. Niinku, et se ei ollu se kuoppi. On Tinke. Eikö se oo Tinke? Ei ole. Niin se ole Tinke. Sano ääneen, että se oo Tinke. Ei siinä mitään järkeä. Mä pustasin robotin. Ei nyt äänestetä hyviksiä pois. Tinke sanoo. Ei ole se. On, sano, että se oo Tinke. Tinke ole. Ei, ei Skoutti nyt! Ei, nyt ei kuule ketään. Ei kuule ketään! Voi ei, eikö se... Eikö kuule? Kuka impastari, kuka on impastari? Kuulet sä? Ai sä kuulet nyt. Okei, hyvä. Good. Tää on kokki, mä oon täällä alhaalla. Se on selkeesti kokki, koska kokki pakasti laittaa aina. Wait, what? Mitä? Ei, kuka, ei, ei, älä, voi jumaan kautta. Mitä tapahtuu, missä? Tää on tos adminin ovella. Adminin ovella? Skoupi ei voinut tehdä tätä. Skoupi ei voinut tehdä. Okay. Mä oltiin kahdesta. Missä te olette kahdesta? Kerrankin, mut. Missä olette kahdesta? Me oltiin menossa sinne, kun Skoupi oli silleen, tuu kattoo medbase-känni. Niin. Bukkasko niin, mulla toi ruutu, niin, koska murudun mukaan Skoppi oli mun edessä siis napin alla. Siis me ollaan siinä kafeteria vasemmalla alla, ovella. Napin alla, joo, mä olin napin alla. Onks siis kukaan Tinke, valoilla? Miksi sanoit, että sä oot siis, Skoupin kanssa, kun Skoppi oli mun naaman edessä? Joo, okei, ja no, siis mä hukkasin Skoupin ihan lopussa. Kuunnelkaa, okay. No, Tinke ja Skoupi, tai Skoupi äsken sanoi, että tuu kattoo skänni. Sit mä ajattelin, että mäkin tuun sinne. Mä olin kahvilassa lähin yläkautta, niin mä en enää kuullut kumpaakaan. Mä kuulin, että Skoupi lähti jonnekin alaspäin. No kun mä lähdin sen takia alaspäin korjaamaan sitä, koska mä en jaksa voi sen onni, niin kokki varmaan laittoi sen. Niin, mä kierrän tätä yläkautta. Täällä ei oo kyllä ainakaan Tinkeä tai ketään. No mä oon siellä ihan vasemmalla ovella. Kun mä luulin, että Skoupi meni sinne. Onks kukaan valoilla tällä hetkellä? Joko Roposen paniikki-selfi, mutta sen ei tarvi panikoida, koska valot on poissa ja ei näe paljon mitään. Ropon ite myös sanoo niin. Tai sitten se on sen joku ihme-selfi. En nyt keksinyt mitään hienoa etuliitettä tälle. Onks se pakpa mihin päin menossa? Mä siis seisoin vaan niinku siinä ja katoin, kun Skoupi juoksi ympyrään mun edes. Eiks vaan meidän pakko äänestää? Ketä me äänestetään? Äänestäkää sitä, joka teidän miestä on impostori. No ei ketään. Noni! Kuka mua äänesti? Meillä on laikupelaajat täällä on. Täällä on omituiset äänet. Kaikki antoi kaikille. Yksi tappo, niin täällä on oikeesti hävinnyt. Kaikki antoi kaikille äänen. Veikkaus pakpa ja... Miksi minua veikataan täällä? Minä olen vihainen. Täällä, joo, minä olen täällä. Minä olen täällä. Onko meitä vaan? Monta meitä on? Kaksi. Meitä on... en mä tiedä. Rämpyttää niitä lamppuja sun muus. Mä nyt lataan tästä. No, mä teen nää täskit tästä. Noniin.
hän, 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 h